Lähdemme. Kasi tuu! No pleikalla. Hyvä se täällä mediassa. Mä oon vasta Jimmy joka stream. On väliin urheilu. Nyt mä näen YouTube. Ei sillä Iko Momentsilla. Pelkästään Prime. Pelkästään Primeilla vissiin on. Mennään tilaukset. Tots Wl. Täältä, että... Täältä vaihtaa vaan chatään. Pistin mielenkiintoisen hyppyyn. No mennä. Onko kantona? Vähän onko. Mene! Joo, vähän pulle lähti, mutta ei se vittää. Mitä sä mitä? Maali. Okei, Jimmy. No, maali. Jimmy vaan syvetään se sitten, mä tiin flyerisotiin ja Mokke vähän immuutti. Tulee kyllä läpi sitten. Joo, mikä tori. Tää lorina kyllä on hyvä. Ei oo hyvä edes. Ei se oo. Ei vittu kun lähti niin korkea keskitys. Ja Kampela. Mä haluan Kampela. Mä ostan Kampela. Puolusta sitä tälle. Campbell. Campbell. Campbellia. Mulla oli se 85, ja sitten mulla oli 89. Mm. Tässä vaiheessa mä ostan... Ole. Vittu lämmäs. No niin, shooting on vielä niin joku paska. Kyllä. Se oli niin hyvä pirkku, että sitä ei voi torjua edes. Silloin 3-7 penaltis. Mm. On pakko ostaa tuo momentsi. 300 tonnia. Aha, sinne. Aha, sinne syötä. Kyllä mulla rahat löytyy.
VL:llä kärräämä. Vittu mä muistan. VL, vittu se blokkas joka meidän. Se on vittu. Se on niin iso. Se niin. On niin iso, niin se blokkaa kaikki. Se ei oo pitkä, mutta se on vitun läski. Niin. No niin. Hyvä vetovi. Tärkeä. Oi vittu, mitä mä teen täällä? No en tiiä. Mä oon Loriisille vähän tuntumaa vai? Mm. Kampala. Loris. Juokse Kampela! Anna mennä Kampela, kun yölläkkäs. No ai jaa. Hyvä maali. Ihan läskinen ei jaksa. Aha, Obamajangin vasuurilla. Mikä Alba? Momentum. Ato. Eiks Kallella oo toi? On. Miks sä oot tehny se? Eiku ai niin. Onks se ehkä 7 kertaa tut? Miks Kalle tekee se? Mä en tiedä vielä vasta. Ei tehny. Kaikki Aubameyangin kortit on paskoja. Hm? Vittu toi Roy Keane, ei kun Diaz tekee. Roy Keane, Diaz, Diaz. Neymar. Jos ois mennyt. Mua hallittuko? Häh? No niin vitun paska. Mitä sä teet? No niin, tää on vitun paska tää mun vastustajaa. Ai jaa. Vittu, mä haluaisin kyllä Van Dijk. Kampela parempi. Totta. Sitten mä haluaisin kyllä Salahin tai no, joku laituri sieltä. Mä voisin ottaa vaikka. Vai mulle kelpaas melkeinpä kuka tahansa punainen Liverpool pelaa paitsi. Hota. No, mulla on se... Mä en tarvii Alissonia. Joo! Kamu! Mä en muista kans yhden Alissi. Kosti MP toi liukkari äsken. Mikä pallo poskaklilta? Mä päätin silloin ympyrää, niin meni länkeisti. Oho. Ghosti, MP nyt puskumies. Öi. Se on vaan kohtalo, että mun pitää ostaa Kampela. Mm. Kaks. Mikä on game istustyyli? Mä laitan sille. Shadow. Timberi on mulla kyllä siellä sitten, jos myyvässä. Se ei kyllä myy enää melkein mitään. Sitten jos mä pistän sen Kampela, niin kaikki on full ketillä. Se on tärkeetä. Vatsa oi helvettihin. Tuo mulla on footpinnissä tää Jordi. Ja kassi illas. Bruno Fernandes. Mä tiin. Mä, mulla ois rahaa siinä. On se varmaan ihan hyvä. Sillä on 93 shooting, 95 passing ja 93 dribbling.
Miten voisin tuon... Sehän on se työkkävä CDM. Itse varmaan... Itse voisin ostaa sen kämiks. Vittu, mä oon tullut paskasti. Ei, mä oon oikeesti vähän vitun paskasti. Kosti, valmennan mua. Miten mä valmennan, kun sä pelaat niin helvetin huonosti? No, sanot, miten mä en pelaa näin huonosti. Minä tiiä. Tää forma ihan paska. Tää forma on helvetin huono. Sun pitäis vaihtaa 4-2-3. Kantona kävi. Tää karsinta vielä. Ei oo. Vaihdat kohta. Ei vaihankin. Otat ne pausen nyt. Okei, jo. Etkö kyllä otte? Okei, mä kyllä. Näköjään. Ei vitun kantun! Mitä sä vetän? Ai niin. Tää oli aika lähellä. Mä toivon, että toi Alison ei oo mikään täys paska. Se on 91 space. Niin pakko olla hyvä. Siinä voi juosta toiseen päähän ja sitten torjua silti. Kampela. Mikä jalkainen kampela? Oikein. Joo. Sulla on powerhead dream, mä muistan sen. Onko? Eli se voittaa pääpalloja hyvin ja sitten puu voimaa vielä ylisellä. Tuolla Prime Echo Moment sillä on 90 jumpin. Mulla on sillä... Mulla on Anchori sillä, niin sillä on 99. Aha, tunt. Aloitan ehkä Anchorin sille, koska mulla ei Shadowia klubissa, niin kuin jaksa ostaa. Mulla on Shadowi. Saisit mä ostaa vaan. Kivi, laitaanko sen formu? Se et maali. Joo. Niin. Miksi me pidät tämän johdon, etkä vittu tehdä mitään tommosia. Kohti kuka on mennyt, kato kuka on mennyt tähän. Vanha legenda. Vanha legenda. Jahas. Jahas, Jimmy läpi, Jimmy ei ole läpi. Vitu, minne tarvitsee. Tonne vaan syötte. Jännä hamo. Roy Kane! Well, this game ebbing away and the visitors on course to eke out a narrow victory. Stuart, your thoughts? Well, they should have had this rat. Hey. Onko tällä jotain hyvää kyniä? En tiiä. Paljonhan sadoo vielä. No ei se paljoo ole. Se jonkun... On se, että se jonkun... On se jonkun verran, mutta ei se paljoo ole. On se itse aika paljon. Ei se kyllä oo. Nyt se tuli hyvä liukkari! Kyllä sit se on 5 tonni. Eli ei paljoo. On se. Se kyllä ihan heidät. Sitä vaat se on extinti. Ja siitä.
Kiitos vastustaja, hyvä peli oli. Tykkäsin pelata vastaan sinua. Vastaansi. Pitäis naipata puhelin. Mettää puhelin snipe. Vai ostaanko kenties kameran suoraan sille? Osta suoraan sillä Shadowilla kauhti. Voisko vähän järkevää? Vois olla. Solo Kampel, Quality, Special, Rarity. Ikon moments. Prime Ikon moments. Paljon on se. Huul kantana, mikä voi. Missä pois on? On paljon. En kyllä osta Shadowen. Maksaa niin paljon enemmän. Vittu, löytyykö sitä? Sol Campbell. Ei vittu! Kosketaan tätä striimiä. Ei saatana, mitä sä menit tekemään? Katsotaanko se striimiä? Otti kamppelilla vittu punas, mitä sä teet? Mitä helvet? Tuo kamppailu 340. Kamppailin silti. Shadow. 342. Kamppaili. Paljon. No mä menin ihan vituun samaa. Mitä? No, sä olet normi suora sitä kuvaa aikaisemmin. Mietin vähän, että mitä vittua tuo nyt tarkoittaa. Mietin vähän, että nyt lähtee mun päkit. Kun sillä olisi Kosti jotain hyviä. Kosti, arvaa mitä vastaa. No. Ei kun taaks tekee peukkua. Meta. Niin. Eikö oo mukaan metaa valittaa? Vittu, kun tykkää mun viesteistä. Älä tykkää mun viesteistä. Otan pois. Ei, en pysty. Pois tässä viesti, aletaan uudestaan. Niko kirjoittaa. Vähän vitu hieno. Vittu Suarez. Pahus. Pagus. Pahus. Laita se Suarez. Jurrien Timber. Likee sinne, oho. Miten tässä näin? Mitä Nikokin tykkäsi? Mitä? Miksi lopista poistaa tykkäyksiä? Voi pahuus. Ha! Miltä tuntuu hävitä? Joo, nyt Niko vei mun kaksi nekee peukaloa. Tää on kyllä niinku... Tää on niinku rasismi. Ei tuo voi olla. Yeah, this will be a tougher test today, Derek. They need to be at their best. But I thought they were excellent last time out. Surely.
Muistatteko silloin, kun Kasperille tuli voice crack ja kaikki nauroi sille ja se ei tiennyt, miksi me naurataan? Ai että. Kyllä. Timber tuli korvaa ja Kampelaa. Big Neke tuli tilalle niinkä. Onko se kahtamassa mun Tots Wl -striimiä? Olen. No hyvä. No hyvä. Pisin tän uudestaan, koska mulla tuntuu, että mä olin järjessä. Jürgen Kloppi valmentajaksi. Jürgen Klopper. Aali. Kattia Jimi. Unohin tämän tuossa vaihtaa. Mitä se kyllä on? Mulla on nyt 4 ikonia tiimissä. Mulla 3 totsia, 2 punaista totsia ja 1. Mulla on 2. Mulla on 2 ikonia. Mulla on 3 momentsia. Mulla on 1 momentumi. Ai tiimissä 3. Kaksi punaista tässä. Mulla on 3 avauksia yksi penkillä. Mulla on yksi ikoni penkillä. Ja Jimi maali! Aha, mielenkiintoista vastakin. Mitä se tekee? Aivan. Onneksi mulla onneksi jos mä otan topparilla punaisen, niin mulla on korvaa jää ainakin penkillä sille. Mulla on kannavarm braille. Mulla on. Ai jaa. Mulla on penkillä natsa. Mullakin on ihan liikaa toppareita. Mullakin on 4 toppia. Kyllä äsken tätä ensi vähän Masterclass. Thanks. Nyt tulee Fred. Aha, ottakaa se pallo joku. Mitä vittua te teette? Mitä mä oot? Oh, mikä liukkari. Joo, Jimi pikku liukkari. Joo, Jimi. On se ihan hyvä. Ja tuuletti. Me voittaa taas. Voittojen tielle. Mulla on Rodri penkillä vaihto keski. Mun penkki on ihan niinku DR. Mulla on 3 hyökkäjää. 1 keskikenttä. Laitapakkia. Mulla meni kaikki hyvät penkillä tuohon Iko SPS. Mä kyllä teen vaihtoja ikinä. Mä käyn
Paitsi joskus se tekee mieli. Joskus jos vastus... Jatko ajan toisella puolella vaan. Joskus jos vastus jättää vaan, niin saatan tehdä. Loris. Loris on hyvänäköinen. Ja torjuukin ihan hyvässä. No niin. Nyt se ei vaan tarvitse taas vetiä. Jos vetää ja torjuu. Aika paska mokka. Ben Yedder. Millahan Nacho Fernandes saa plussansa? Sunnuntaina. Sunnuntaisia keskiviikkoisin... Sunnuntaisia keskiviikkoisin ne päivitettä. Mennä mennä. Anna mennä. Antoni. Älä vittu joksi karkuun roikiin! Okei, vähän kovempi syöttö siihen. Roikiin. Piti josta äkkiä hyökkäämään, koska toi. Sillähän ne maalit tähän. Miika laittanut kyllä viestiä. Ootko kenties defab, eli overweight? Defa on kyllä underrated, mut niin overweight. Miikolle laittaa viestiä. Mutta... En mä tiedä, ei varmaan. Ei se oo kyllä pleikkariakaan vielä, kun se meni sunnuntaina isälle. Mene, mene, mene! Ja me? Meni sunnuntaina isälle, ja ei oo kyllä pleikkari. Niin. Mitä? No, ei se oo pelannu. Mä oon oikein viikko. Ei se oo pelannu. Mitä on melkein viikko? Nähtikö sun vihu? Oota. Lähti. Siitä on. Mä... Tuun kohta kas. Ei, ei, et lähe. No en sitten tuu kas. Tuut. Ei se lähde vielä. Se lähtee sitten, kun se häviää. Yksi peli vielä. Sen mä kyllä lähden.
jos sä voitat, niin et edes. No kyllä edes. Nyt sehän kannavarki vittu tästä kentältä. Sitten vähän piti sopimuksia tässä. No niin, piti laittaa sopimus. Vähän sopparia. Anna mennä, Jimi. Anna mennä. Kenties defa. Kato, sillä on defa teemi. Niin on. Roseriää. Pippu noihin taas. No, kato. Bayern Munich. Bayern Munich. Mitä se mi on ait? Mulla tässä on custom taktiikaan. Joksi niin. Dubla. Good dog digger. Älä edes. Ui, mikä syöttö. En pelaa Leicesterillä. Mitä teet tämmösen? Mä johdan ehkä vielä liikaa, mä en muista mitä viimeksi kävi. Se Liverpool meni mua. Vittu, kun kesti niin pitkään vetää, että saa vittu punaisen taimenin pidettä. Oi, Liverpool. Hyvä Jimi, hyvä etä. Vittu, kun sillä ystävällinen laukaus, Jimi. Lataas niin vitun pitkään, että... Ties onnellinen nainen. Joo. Kyllä vain. Eteenpäin. Vittu, kun pitäis aivastaa, mutta ei tuu aivastusta. Mitä helvettiä tää on? Tonni lisää. No seksikäs, sukula. Voitahan. Kyllä kampelaa. Vitu roikin kanssa. Voitahan. Voi tähän paskalle. Siinä luki. Juventus hävisi Genoalle. Se on meidän vanha FGL-joukko kosti. Niin. Totta kai ne häviää vanhalle FGL Genoalle. Niin. Genoa teki ekaan maali 87 ja toisen 95 pilkusta. Mä luulin, että vuosista puhut kausti. Ekaan maali teki vuonna 87 ja toisen teki 95. Nyt vlog. Ei siis niinku joukkue, niinku historia ekaan, klubin historia ekaan maali. Joo. King, Erik King Cantona. Maali! Ota siitä. Joo! Mitä mä näen? Ei, Rike! Anna mennä! Rike! Anna mennä! Ei! Ei 200 miljoonaa kiloa noin helposti kyllä kaari. Ai jaa. Saksa! Nee. Gudmundsson. Se on pelannut Burnleyssä. No, se on se vanha pelaaja. Eikö? Ei se sama. Sama nimi. Se on vielä. Sama nimi sillä ainakin.
Niin, Chris Keith, se on konaa. Unka voi. 35 vee. Se on pelannut 8 peliä Juveessa. Kiva. 2007, 2008. Sitten oli Genoa, sitten meni Zenitiin ja takaisin Genoa. Muistan, kun se oli Zenitissä. Siinä oli 82 leitti FIFA-kortti. No vittu, se Martial pitäis oikeesti tappaa, että se ei koko ajan kysyisi. Tää vittu... Winter Wild Card Smart... Eiku mikään vitun kortti se onkaan Smartial penkillä. Myyköhän mä tän? Tää vittua, se tehti jollain tradeable 800 tonnin pelaajalle, jos se on penkillä sulla. Jupiter Maal. Ei ees maistu. Ketä sillä on? Alli. Se kehkä Alli. Se Allen, Alli, aha Allen. Allin kyllä vois sinä tehdä. Alli, Alli. Mä en ehkä tarvitse sitä. Mä en ehkä tarvii. No mä voisin to... En mä kyllä. Kuka tän mokkekoosti on? Joku frendi. Vittu joku, kuka vitu veri? Handanovic. Nee. Tunnistaa hypyistä. Mutta torjuu aika hyvin. Hieno nähdä, ei oo hieno nähdä kun torjuu niin hyvin. Jofalla oli kyllä aina Handanovic. Niin joku liivari. Muista, kun se päkkäs sen Tots Pentan, kun Ria oli niin vitu surullinen, että se ei ollut Tots Godin. Norvitsia vasta. Mä katson, kun Jimi pelaa vielä. Prioriteetit tärkeysjärjestykseen. En tiedä, onko oikein sanottu, mutta... Asian mulla tärkeys. On sopimus. Niin, Koostilla sopimus. Aina kun mä striimaan tai jaa VL Koostille, niin se kahtoo. Melkein. Ei saa. Saa FIFAlta 5 tonnia päivässä. Ah. Jep. Ja antaa mulle 5k coinsia aina päivässä. Miks en mä saa mitään? Sä oot nää kerevaatisi FIFAssa, mitä sä pelaat. Sä ei oo kyllä kahto, kun mä pelaan tätä. Se on kyllä aika monesti. Niin. Se vitussa mä ihan enemmän kuin 1-0. Nykyään sä pelaat sentään järkevästi, muisen silloin. Oi herranjumala. Pitäis kyllä pelaa samalla tavalla kosti. Ei. Mä pelaan tän loppupeli sille. En mä muista enää miten mä pelaan. En mä osaa enää pelata sille. Voi harmi. Sä häviät jos sä pelaat sille. Aijaa. Voi harmi kun en muista enää miten mä miten silleen pelataan. Mitä vittu? Isu. Mä hävisin Liverpoolin. Muista kun viimeksi paskaitin Inform Lukakua KVL. Se oli ihan hullu. Mä oon Leicesteri. Kamolta siitä vastustaja! Iso neekeri päälle. En mä tiedä, en oo vaan. Kosti MP toi tahtoi. Voit katoa sitä, voit katoa striimiä. Katoon! No. En. Joku sitten äsken kamperilla keltaista. Se oli ihan hullu takli. Hmm. Et mukaan tykännyt siitä taklauksesta. En edes. Rikkasit kun... Tee siitä. Hyvä pusku, Heimi. Yritin vetää skorepioni. Aivan mahtava. Yritin vetää skorebari, botikun. Mä oon kolmantena, jee!
Mä en halua olla kolmas. Mä haluut olla ykkönen. Pääsi. You the shoot. Nekee puuli ekana. Come on. Sity 7. Sehän tuo tarkoittaa, tuo vitu valkoinen merkki. Ettikö ne valmentajia? Mitä ne on vittu ostanut? Ei ketään, ainakin Joe meni. Meni Mahres. Ai niin, sit Eurooppa-liigassa tässä. Yyjie. Mitä? Vähän hyökkäävämpi tiimi vastustella. Mitä? Ei edes. Ihan hieno tiimi. Mulla on toi Henry. Mm-hmm. Mulla toi Get Penkille. Vittu! Mä en taaskaan muistanut vaihtaa. Ei se mitään. Ei tää kyllä jimi oikeeta VL. Tää on oikeeta VL. Paska ja vihui. Ai jaa. Ei mua ei haittaa. Ei tyytiä oiku maali. Niin tietenkin. Ei haittaa. Jokin on pielessä. Paskat vastustajat. Norvitsihän mä voit ihan paskalla. Ei. Norvitsia vastaan niin kovaa kuin lähtee. Maali eroa kousti. Vakavan maali eroa. Vaihtaanpa tuu. No. Täällä tämän pelin jälkeen 4-0. En oo kyllä karsinassa. Mä oon oikeassa VL:ssä. Ja millä tulee niin jotain niinku... Ai jaa. En mä nyt ehdi. Ei syyt ehdi, kun se kahtoo mun VL:ää. En mä käy puhelimen. Mä katon pleikalla. KOMPOO! Kui dia se boska kyllä oli väärällä paikalla. Voi vittu, siihen meni kaksi pausea jo. Ei best on niin hyvä ääsi. Jorkki. Mene, ei olpa se. Jeesan. Olisi Jeesan ilmaisella, jos tässä klubissa saisi antaa enemmän palkkaa. Mutta ei saa, joten et saa. Vammanen yhtiö. Seura. Vitu yhtiö. Leicester Oy. Paljonko vittu se on? Vittu kun saa, mä en saa antaa palkkaa melkein yhtiö. Leicester City Oy. Mistä mä näen? Vittu. Täältä. Maksinivu vaikka 92 000. Joo. Maksimi palkka saisi olla 92, mutta korkeena 160. Paljon kiesolle pitäisi maksaa? En mä muista enää. Voitin puu 200 merkki. Well, it was close and it is offside. Kyllä. Got that absolutely right. Pitäis...
Sillä on 52 tonnin palkka ja pitäis 200. Sopimusta, niin mä otan sitten iloisella. Ehkä ne ei tee sopimusta. Tällä on Pogbakin. Come on! Koska tää mun vastustaja rupes pelaamaan jotenkin sille paremmin. Jotenkin se vaan rupes. Jotenkin tää ei oo enää niin paska. Okei, teepä tolleen. Mä tän täällä. Okei, on se. Paula Pilli Pogba. Ai, on tää mun vastustaja paska. Niin. Ei vittu. Mennä. Ui saa! Aina tarjotin sitä huuraamista. B. Jantteri pitää vittu aiemmin. Ennen tähän ohjaa veti vasemmalle, niin se sitten työtti tonne. Yritin syöttää tuohon keskelle sinne Diasille. Ohjaa veti vasemmalle. Raspberry tuli noutamaan sitten. Madison is injured. Ihan on. Hui helvetti! Mitä vittua mä teen? No, onko se mun no meinees? Se ehkä ollu ees. Kostiko toks on tätä peliä? Katon. Mä katon mitä mä äsken tein. Mä näin kyllä ton. Ei ole mielipidettä asiasta. Hyvä. Devsbury Hall pelaa nyt. Oh, vittu mä pelaan paskasti. Mitä vittua mä teen? Evanski pelaa nyt näköjään, kun tuffa fana loukkaa. Niin, ei ehkä. Ei ehkä. Ehkä ei. Ui. Mä oon lokannut mua. Broseid tulee, että vittu ois häviin. No, sillä on kahden voitto, mutta nyt pelottaa. Dakaa 20 maalia tällä kohdalla. Ei vittu, vitu, vitu, vittu. Vittu, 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 vittu. Kato joku. Mikä Elinho? Joo, mikä torjunta. Tää vittua mä teen! Älä! En mä viitti vaan häviellä, vittu Norvit. Vittu Norvit. Mitä helvettiä mä tiedän. Mä sillä on 6 vuotta varmaan 20 minuuttia. Nyt oli vittu hyvin pelattu, come on! Pari. Andidi. Ui, vittu, mikä bombi. Joka on ollut kyllä joku neen paska. 5. Jamie Vardy. Lokman. Tää on erikoisa Pereira. Nyt vittu lähtee pojat. Vittu Norvit, sillä jos häveitään, niin en ymmärrä. Laitan valitusviestit kaikille, jotka
pelas. Joo, come on. Masterclass. Mitä? Wow. Vitu torjo. Mulla on 10 vetoa. Tule. Hei, vitu rikee. Joo. Ei toki. Ruvitsin pelaajalle ja viisi Ferkus on punainen kortti. Tulee puolustaa nyt kyllä koko peliin vaan. Sinne pitäisi. Joo! Ja Lukman toinen. No rahaa ois ostaa tää Lukmanin äiteille, niin... Hetkinen. Joo, pilkku. Vardi. Jaa! 3-1. Tulo. Minne vittu se tuo? Pelaa VL:lle. Tai VL:lle. No niin, kohdalla. Vittu se puhuu yksin siellä. Paha sanoo. Fella on niinkin se, että mikä olisi paras. 93 Martial. 92 Zaha. 94 Mahdist. Sieltä paha sanoo. On vaan Martialilla pelannut. Sitten... Mut se oli aivan vitun hyvä. Sitten se tai Mahdist. Voi, vois pelaa pari peliä VL:llä. 3 pakin forma testii vielä. Vittu, kun se laittaa niin mitun monta viestiä yhteen kysymykseen. En ymmärrä. No joo. Joo, koska se on mikä maali! Joo! Viisi kesäksä. Ai jättä, 3. rakekuit voitte putkeä. Silloin se oli kyllä paska tässä. Lukmanille nyt kyllä laitetaan vähän... Paljon kello. Joo, mä saan Lukman. 15 minuuttia. Se oli meni siihen asti, kun häviit. Joo, Liverpool hävisi 3-0 Evertonille. Mitä mä näen? Joo, mä oikaan. Chelsea pelas Burnin kanssa 1-1 kanssa. Kiitti, koska kun muistutit. Kiitos, kun muistutit. Chelsea on overrated. Ei. Ei saa vaikuttaa. Älä anna vaikutella. Niin, älä vaikuttaa Annu. Älä vaikuttaa Annu. Abrahamovic. Varmaan aika moni lähtee, jos Chelsea heittää pois Premiistä. No, mitä sä haluu ne... lukaa, kun pitää? Musta tuntuu, että ne ei tuu jäämään, jos ne tippuu, täällä joutuu Premiistä lähteä, että ne heittää Premiistä pois. Koska MP vastaa tän tiimi. Mistä vittu, jees. Koska MP vastaa tän tiimi. Ei vittu. Ei vittu, mulla ei riitä palkat tolle homolle. Koska MP tää vastaa tän tiimi. Ihan hyvä. Ei saa. Tän jälkeen mä kyllä lähden ihan saman voiton kova häviin. Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
Yeah, this will be a tougher test today, Derek. They need to be at their best. But I thought they were excellent last time out. Ei saa. Nyt vain saa tullut katsoa miestä. Oi jumala vastaa tuolla viimpakin linjalla. Onko Antoni hyvä? Kolla se maksaa? Well, pick your adjective where Eric Cantona is concerned. For stylish, for starters, Stuart, interested to get your thoughts on what sort of performance we might see from him. Well, it's a little bit of a little bit of a siihen Kantola! Ei vittu, että me lähdemme. Epä Eurooppa liikassa, koska mä voitan nää helposti. Kakkoskompanossa joku lyoni. Aivan mokkeja. Come on. Siittyy. Konaisähän syötä mokkeja keskellä. Mitäs vittu me annetaan nyt pelaa tässä? Peressä. Katso mies. Laitetaan iheää natso. Laitetaan vaan kaikki. Joo, Kampela. Hyvä katko. Toppareita. Westergaard. Se on niin pasko. Amartey Westergaard laitetaan nyt tonne. Vastustaja. Pelaatko hän tätä peliä? Joo, kamaa Loris! Mikä torjunta! Tuo näkyy aika hyvä. Toi vähän kärtäänsä välillä. Mikä vittu tuo veto oli? Miksi se lähti noin hyvin? Aijaa. Joo, vittu huono suojattu. Plus Michael pelannut joka opetin tällä kaudella. Ei kiinnosta mua, että pelaa. Kyllä laita. Ei vittu, et vedä ohi tuosta. Hyvin. Ihan, että se veti ohi läpi ja josta. Hyvin. Lagman! Jaa! Lagman! Vittu. Vittu, jos en saa tota pidettyä, niin mä tapaan jonkun tässä. Tuo Lagman on ehkä parempi kuin Barnes. Mihin vittu tuo ihan, että se vetää. Pistä varmin puolelle. Ei vittu. Chamber. Come on vittu. Päijimi. Pitää tielemanne. Tielemanne. Ei pistetä. Enem. Come on, Kampela, mikä blokki. Jimmy taktinen peli.
options in the middle. Oh, sinne ei pitänyt. Kamaroitiin. Ei, yritin takaa tolpille. 85 pelattu. Oh, vittu, otti mukaan. Kyllä, kuva. As a defender, that will sit you down to the ground. The body in the way. Aha, vieras voitto lyönnistä. Lukee Thomas. Come on, vitu. Kampela on kyllähän hullu. Kohti tää Kampelasta ihan hullu. Niin on. Mietit, että sä oot paljon paremmin puolustaa kuin mä ja mullakin tää Kampela ihan hullu. Kyllä. Uskon. En kyllä sinänsä tarvii sitä Van Dijkia. Mä kyllä... Niin, mutta kyllä se käveli sinne. Se käveli. Se käveli. No en tiedä, kävelisikö. En mä... Brentfordille nyt. Kyllä mä pärjään tuolla Kampelalla ja vain Ruben Dias on totyllä. Jos se semmoisessa maassa pekissä on... Miten voitti Antwerpin 5-1? Kiva, kiva, kiva. Ja eli mulle tulee Dortmund. Tai City vastaan. Joo. Miten nikkaruja? Jos mulla on samassa... Jos mulla on samassa pikissä... Samassa pikissä, jos mulla on Van Dijk, Cancelo ja vaikka Bruno, niin kyllä mä otan mieluummin Brunon tai Cancelo. Bruno menisi kyllä ihan täydellisesti mun tiimi. Mä ottaisin Bruno, koska mä oon Manufa, niin... Oikeastaan ainoa syy on se, että mä oon Manufa, niin... Doge. Come on, vittu! Ota siitä vastustaja. Joo. Mitä sä vaatit sieltä sellaisen pallon pois? Chelsea vastassa. Nyt on paha, nyt on paha. Andini. Ei ollut paitsi, olisiko paitsi. Come on! Mitä? Ai vittu, laitetaan kyllä loukka. Koat. Tää on mennyt. Ei vittu. Tää on paha peli. Se tulee turpaan. Ei mitään. No kyllä on loske. Siitä Kakpo! Voi vitu reenit samastikin. Vittu Chelsea on perseestä tässä. Hitoja.
Gym buddy. On the offensive. A delivery towards the back post. Still Davis Puryhal. Ja näin. Well, it looks so threatening, but the danger averted. Näillä tulo. Hashtag tulo. Cantona. Come on, Mashaoui. Arvat. Kulma. Joo! Se joku. Yksi yksi. Kulma maali. Siihen. Anna mennä jopa. Kulma. Ai. Mä pystyn vasta pelaajaa. Mä pystyn vasta pelaajaa. Mm. Vaitio. Ei vittu vapaari, ihan pilkkua. Tiedemäs. Vastus pelattaa super subi. Simoni kentälle vastustajalta. Vittu tää lagaa, mitä vittua? Pitää ottaa pausa. En pysty... Vaihtaa pelaajia pysty vaihtamaan, mitä vittua tää on? Come on vittu Sol Campbell! Sol K. Pelakaan. Sitä maali vastustajalta. En mä pysty tekemään mitään tässä. Pystyy vaihtaa pelaajia tai syöttämään. Syöttää 15 sekuntia myöhässä ja vaihtaa pelaajakin myöhässä. Ei tuu vaikeet. Ei mulla kyllä tää... Tää Tepsburi ihan loukkaantui kuukaudeksi. Super supejakka. Treeni takaisin tässä. Joo, Campbell. Taas UL peli. Come on, hyvä toimintalla pois. Ihan nyt sukärit. Vittu mä varmaan saisin. Ei vittu väärä nappi. Bertrandi. Joku mitä vittu. Joo. Tässä on kyllä majuuta. Come on vittu! Joo, mikä vittu tuo vettä oli? Herran jumala. Vittu tuota torjuu ikinä. Jumala, tuo kantana aikaisesti hyvää. Viimeistellään ainakin. Oi vittu. Olis kun Chinchenko voitettu. Se on kyllä torjuu. Rike. On tullut läpi pahasti.
Tässä UR-peli Lyonia vasta. Kampela. Mitä vittua? Hän yritti vittu chipata. Yritti. Teki vittu meikäläiset nytte. Joo ihan Natso. Ei vittu tuo paska. Ah, teki maalin seuraavasta. Joo vittu helppo peli, helppo peli. Helvetti. Mä menen nyt kyllä laittaa asiallisen palautteen. Puhutan kakkostiimillä lyöni. Hyvä voitto, hyvä voitto. Ei. Tää oli hauska. Tempele maali. Tää oli vastusta ja hetkinen. Tää oli ihan hullu. Läpi. Tää vetää vittu. Mitä teet asialla? Kantola 2-2-2. Vois hankkia komees ja alle. Antaa mennä. Luuk vaan kentälle muuttaa kaiken. Aina. Ei. Ei. Tai ainakin alle. Mitä? Mene nukkumaan. Et kyllä mene. Menen kyllä. Joo, tiedämän. Mikä sun rekordi? 5-0. Ei kyllä. Ei niin. 0-5. Niin. Et mene nukkua vielä. Meen. Miten ne? Mihin vittu sulla on kiire? Nukkuma. Miten ne? Mä haluun nukkua. Ne ihan kai, että vois myöhemmin. En voi. Myöhemmin unen okay. Nukkuminen otetaan pois päältä myöhemmin. I won. No moi, no moi. Dubai, Dubai, Dubai. Joo. Ei. Pelaa. Ei. Pelaa. Ei se pelaa. Ei se pelaa kyllä enää. Niin jemeekin saa kaksi. Joo, paketti. Ghosti nyt, Ghosti nyt on back opening sulla. Kelle? Mulla. Niin sä sanoit sulla. Sulle. Joo, et edes. Mistähän nämä paketit on muuten tullut? Aivan! Qualifiereista! Sieltä sai paketteja. Sieltä sai paketteja. Joo, Ghosti MP tää. Joo. Käytän kyllä tuota. Anna toinen. Anna toinen. Ei. Toinen Antoni.
Ite avas. Kaks. Ite avasin kaks. Mäkin sain, mä sain Antoni just äsken. Ja Halleri. Ne. Painan. Tääkin on vittu tiaa. Brentford vastas. Ne on tämän jälkeen maajoukkuetauko. Kyllä. Vittu, montako Hernandezia sä vielä annat mulle vituun peliin? Jumalauta. No niin. Joo, niinku ois ollut copyright strikeit. Rare gold back himi. Vittu kaikki tota ollut. Ai että. No myyttistä, myyttistä. Ooo, trade blue mega paska. Näköjään flash challenge. First owned players min 2, player from same country min 4. Niin. Kolmonen. Brentfordista on pakko ottaa B-tä, B-tä, B-tä. Ai mitä pitää ottaa? B-tä, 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 B-tä. Tästä kulmasta maali vaikka. Ei kyllä, meni vittu toiselle kulmalipulle. Vittu, ei vittu, vittu, ei oo vittu, vittu. Vittu, B-tä, B-tä. Veetä, veetä, pitääpä veetä tästä. Toho tommonen, veetä, toho, tosta toho tommonen, toho tommonen, toho tommonen, tosta toho tommonen. Tuosta tuommonen ja tuohon tuommonen. Tuohon tuommonen, tosta tuo tommonen, tuohon tuommonen. Vittu, kun mulla on mitään pelaa. Tullu jossain tuolla maalissa. Vittu, mitä helvettiä. Italia, pakko olla. No niin, no, mä näitä sen tai jonkun. Voin käyttää kasi. Tosta tohon tommonen, tohon tommonen, tohon tosta tommonen, tohon tommonen, tosta tommonen. Vittu paras on paska. Ai jaa. Loogmanen kentälle. Parempi. Parempi, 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 parempi. Vittu. Nyt on Niko laittuu tätä. Tuli Kalle, älä huolta. Mitä se laittaa? Vittu Niko laittaa. Niko laittaa. Mitä se laittaa? Vittu Niko laittaa, mitä se laittaa? No, siinä luki vaan, että ootko Jimi, tai sama, ootko Jimi samaa mieltä, et Word. Mikä vittu on Word? Mistä, mistähän mä voin olla samaa mieltä nyt? Kulma taas meikälle. Hyvä kohti. James Justin. James Justin. James Justin. Damn just. Mä otan B-tä. Saat tästä vielä viimeisen paketin kosti. Minkä viimeisen paketin? Mekaa paska. Nyt mä lähden nukkumaan. Nää ei ole jäähyväistä. Nää on jäähyvä. Joo, maali! Patson taka. 21. maali tällä kadulla. Patson taka. Sulla on patson, sulla on patson taka. Patson taka. Patson taka.
sitä ei kiinnosta hyvissä pelissä maalintako. Ei niissä tarvitse ehkä. Bowser, like, see, wiggle, wiggle. Bowser. So. Tää on vielä tradeable ghost. No niin, please, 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 ea, please, ea, totsi, totsi. Tähän on nolla peli. Tähän on hyvä lopettaa. Tähän on hyvä lopettaa. Kuka toi oli? Lopes. Miten vitussa? Neljä viimeistä megapakettia. Kaikki, kaikki lukkisi 82 plus quarantate ja kaikista tullut parhaana 82. Mä vittu ymmärrä. Voitto. Tää oli tärkeä B. Hä? Mitä? Ai jaa. Ai jaa. Jee, pistää sopparia vähän tässä. Come on, come on. Kohti, onko meta? Mikä? Tiedostele. Mitä sä teet? Tein. Miks sä noin teet? Mä oon läpäällä. Mä näen kerti kohti. Vihti on kondom. Jordik ondom. On. On. Jordik ondom. Vittu. Pitää olla. Toi ei vaan hirveesti auta toi espanjalassa samaan. Ai jaa, mut sillä on hyvä nimi. Nolla espanjalassa kentä. Ja sopparia. Ostan tämmösen. Niinkä. Aha. Muuten ostakka kun lähti suu. Oli jo innokkaasti ostossa. Joo, kun oisit saanut ton 4-7. Ai jaa. Oi. Nyt on maajoukkuetauko. Joo, johan liikaa. Mitä vittu, minkä managerin mä laitan? Joo, Jim Justin. Kosti, minkä managerin mä laitan? Hollantilainen... Vittu. Englantilainen. Pitää vähänkin luo James Justinia. Englantilainen Eredivisiosta. Peyras. Tälle ei kyllä, mulla ei kyllä varmaan ole niitä vitun. Christian Eriksen, 2 vuoden sopimus. Mä näin kerran lääkuen. Kerro lisää. Mulla ei ole kyllä Eredivisiä tai korttia. Pitää ostaa uusi manageri kokonaan. Mä en ymmärrä. Ja se... Mitä tuo Ghost sanoo äsken? Mitä tuo Ghost jo sanoo? On mäkään. Jakubovicille loppuu sopimus. Ei kiinnosta. Kiinnostele. Kiinnostele. Taimaalainen pelee. Kinuskele. Kinuustele. Siinä on ollut Aasian Cup Qualifier. Mahtava kuulla. Varmaan kun on hyvä kasa ja player että monta. Liframen. Mitä? Mitä? Mitä helvettiä? Mä pelaan Tottenhamia vastaan. Ei saatana. Ne on kovaa poru. Saatana kun on kallista tavaraa. Saatana kun on kova joukkue taas vastaan. Vituttaa pelata. Yks ei joka peli voi olla Norwichia vastaan. Älä vituuttele. Niin olinkin. Niin voitti. Ei vittu, nää on mahdollista. Nää on ihan koska se vähän ikään okki. On.
Pystyks mä mitenkään niinku tekemään silleen? No mitenkä silleen? Pystynkö? Mitenkä? Miks mä pystyis? Miten? Niinku miks mä en pystyis periaatteessa? No. Miks mä pystyisin? Mitä vittua? Eihän tää vittu millään toimi. Ai jaa vittu, mitä tossa ei järkeä, mitä sä yritit? Mä koin tiiä. Ooo, oh, sata kämistä. Keliin. Tää on vaan ihan sama asia kuin viimeksi. Ei oo, jotaankin kämiä. Ei kun se on huonompi. Sä et tarvii sille jotalle kymppi kämistä. Tarviin. Tuo 9 vituuttaa minua. Laita premiumvalmente. Tuo 9 vituuttaa minua. Mut sit Kakpolla on 6. No niin, no laita sitten Erede 5. Niin laitankin, mut sit jotain 9. Laita sitten portugalilainen valmente. Ei, mut sit kentillä 7. No niin, no sit. Ei oo kämistä CMX-korttia minulle ja niitä ei pysty ostamaan. Pystyä. No vittu, osta mulle. Anna ohjaa, niin mä ostan. Annan ohjaa, mitä sä oot striimissä. Ei kyllä. Liverpool öinä voitti Manun 3-0. Ei toki, ei kyllä voittanut. Jumalauta, Manu on paska. Ei kyllä voittanut. Missä ne on? 6 sit yhdelläkö 7? Mitä tuo tarkoittaa, että se kuukaan on paska? Miks siinä on lentokone? Mitä niillä on potsenttia, ne on nykyään valmentaja? Jahas. Katsotaan Liverpool. Kyllä varmaan Kloppi, kyllä. Tukkeli. Nyt mä...